Tervetuloa mukaan. Tänään me pureudutaan tosi isoon kysymykseen, joka itse asiassa kumpuaa suoraan meidän lähdemateriaalista. Okei, hypätäänpä suoraan syvään päähän. Miten ihmeessä voi tiivistää kokonaisen kansakunnan tarinan? Siis tässä ei ole kyse mistään historiankirjan vuosilukujen luettelemisesta, vaan siitä, että miten tavoitetaan se jonkun kansan syvin olemus, se sielu, jos niin voi sanoa. Ja tämä meidän lähdeaineisto heittää tämän haasteen meille ihan suoran päin naamaan jo otsikossaan, yhteenveto Suomen historia ja tulevaisuus. Eli tämä ei ole mikään pelkkä aihe, vaan se on meille vähän niin kuin kartta. Sen avulla me voidaan suunnistaa läpi kansakunnan syntyvaiheiden ja oikeasti tajuta, mistä kaikesta se tarina lopulta rakentuu. Jotta tästä valtavasta tarinasta saadaan jotenkin kiinni, pilkotaan se 3 osaan. Eli me aloitetaan ihan perusteista sieltä menneisyydestä ja sitten siirrytään tähän päivään ja lopuksi kurkistetaan vähän sinne tulevaisuuteen. Lähdetään siis liikkeelle siitä ensimmäisestä osiosta ja katsotaan, miten menneisyys ei todellakaan ole mikään pölyinen kasa vanhoja tapahtumia, vaan se on se ihan kova peruskallio, jonka päälle kaikki tämä nykyinen on rakennettu. Joo, Suomen historiaa ei tosiaan tarvitse ajatella pelkkinä vuosilukuina. Paljon parempi tapa on hahmottaa se ikään kuin 3 isona aikakautena, jotka on kaikki muokanneet sitä, millainen Suomi on tänään. Ensin oli se oman identiteetin löytäminen, sitten tuli ne todella ankarat itsenäisyyden koettelemukset ja lopulta se jälleenrakennuksen ja uuden kasvun aika. Ja tämä on itse asiassa totta ihan jokaisen kansakunnan kohdalla. Sen tarinan määrittelee ne haasteet, jotka se on joutunut kohtaamaan. Ja ennen kaikkea se, miten niihin haasteisiin on vastattu ja mitä niistä on opittu. Tässä nähdäänkin tosi selkeä yhteys. Se historiallinen haaste ja se kansanluonne, ne kulkee käsi kädessä. Ajatelkaa nyt, jatkuva geopoliittinen epävarmuus ja paine ulkoapäin, ne on ihan kirjaimellisesti takoneet suomalaisiin sen syvälle juurtuneen sitkeyden ja periksiantamattomuuden. Okei, mutta miten tämä kaikki sitten näkyy tämän päivän Suomessa? Miltä se yhteenveto historiasta näyttää, jos katsotaan tilannetta just nyt? No se näkyy vaikka siinä, että tämä sitkeyden perintö on niin keskeinen osa suomalaista identiteettiä, että sillä on olemassa ihan oma sanansakin, sisu. Ja sehän on paljon enemmän kuin pelkkä sana. Se on kokonainen elämänasenne, sellaista periksiantamattomuutta ja selviytymisen filosofiaa. Tavallaan voisikin sanoa, että nykypäivän Suomi on kuin elävä yhteenveto omasta historiastaan. Siinä tiivistyy moni asia. Yhteiskunta on todella vakaa ja perustuu luottamukselle, ollaan maailman kärkeä teknologiassa ja designissa, ja taustalla on se sama pragmaattinen ja sitkeä kansanluonne. Ja tähän se kaikki kiteytyy. Ne menneisyyden vaikeudet ja kamppailut ovat suoraan luoneet tämän päivän vahvuudet. Eli historia ei todellakaan ole mitään, mikä on jäänyt jonnekin kauas taakse. Se elää ja vaikuttaa meissä ihan joka ikinen päivä. Mutta tarina ei tietenkään lopu tähän. Nyt siirretään katseet tulevaisuuteen ja niihin isoihin kysymyksiin, jotka Suomea odottaa siellä horisontissa. Tältä vahvalta pohjalta on hyvä lähteä kohtaamaan ihan uudenlaisia haasteita. Ja on tärkeää muistaa, että tulevaisuus ei ole mikään valmis paketti. Se muotoutuu just niistä vastauksista, joita me näihin tuleviin kysymyksiin annetaan. Ensimmäinen iso kysymys on sisäinen, eli katse kääntyy omaan maahan. Miten suomalainen yhteiskunta sopeutuu väestönmuutokseen ja uusiin kehittyviin arvoihin? Tässähän on kyse ihan kansakunnan sisäisestä evoluutiosta. Seuraavaksi laajennetaan sitten vähän perspektiiviä. Mikä on Suomen rooli muuttuvassa Euroopassa ja ylipäätään tässä aika myllerryksessä olevassa maailmassa? Ja lopuksi mennään ihan globaalille tasolle. Miten pieni, mutta innovatiivinen maa kuten Suomi voi käyttää omia vahvuuksiaan, vaikkapa teknologiaosaamista tai kestävän kehityksen ajattelua, ja auttaa ratkomaan koko planeetan yhteisiä isoja haasteita? Eli kun tätä kaikkea miettii, niin se keskeinen juttu on aika selvä. Kansakunnan tarina ei ole mikään staattinen muotokuva, joka on kerran maalattu valmiiksi. Se on dynaaminen matka. Jatkuva prosessi, joka ammentaa menneisyydestä, mutta kurkottaa koko ajan kohti tulevaisuutta. Ja tämä jättää meille todella voimakkaan ajatuksen pohdittavaksi. Kansakunnan tarina ei ole koskaan valmis. Se odottaa aina seuraavia kirjoittajiaan. Jokainen sukupolvi, jokainen meistä on osa sitä